No niin, tässä meillä on meneillä iltatokot ja paikkamakuut. Ja mä sijoittaa heti lonkka-asennon, koska tämähän on aika rankkaa ja pitkää. Kiron ainoastaan tolleen piilipytty siinä. Hienosti pojat on. Kauhean taitavia. Hirveän päteviä. Tosi päteviä. No niin. Hienosti. Hyvin. Ja maa. Hieno maa. No on hyvä. Hirveän taitavia. On ne kaikki tosi taitavia. On ne taitavia. Hienoja. Anna olla. Anna olla. Masi, anna olla. Rido, anna olla. Rido. Rido. Anna olla. Hieno Kiro. Anna olla. Anna olla. Anna olla. Hyvä. Ole hyvä. Ja maa. Hieno maa. Taitavia poikia.